Moi! Täällä on Karita Kohvakka viestinnän koulutusohjelmasta ja minulla on täällä haastateltavana Itä-Suomen yliopiston akateeminen rehtori Jukka Mönkkönen. Hyvää päivää! Hyvää päivää. Onko tämä teidän ensimmäinen vierailunne SciFestissä? Kyllä itse asiassa on, että aikaisempina vuosina olen ollut muiden kiireiden takia estynyt tulemasta, että nyt pääsin ensimmäistä kertaa paikalle. Millaisena tiedon välityskanavana pidät tällaisia tapahtumia, koska täällähän on ihan hirveästi nuoria eri puolilta, niin onko tämä sellainen tapahtuma, missä nuoret voivat oikeasti saada tietoa asioista? Minusta on aivan erinomainen tapahtuma ja tietyllä tavalla aika ainutlaatuinenkin ihan Suomessa ja tämmöisiä ilman muuta tarvitaan ja tämä on todella tärkeä tapa viestittää tutkimuksesta, tieteestä, tärkeistä asioista nuorille, nimenomaan nuorille ja koululaisille. Entäs miten tärkeänä on opettaa nuorille, miten käyttää lääkkeitä oikein? Ne on erittäin tärkeää, koska kaikkihan me joudumme jossakin vaiheessa lääkkeitä käyttämään, niin nuoret kuin keski-ikäiset kuin vanhatkin ja lapsetkin käyttää lääkkeitä ja kun ei haitatonta lääkettä ole, niin silloin on tietysti hyvin tärkeää, että kaiken ikäiset tietävät, miten lääkkeitä käytetään oikein. Vain oikein käytetty lääke on turvallinen ja auttaa sitten vaivaa. Kun tämän vuoden SciFestin teemana on vesi, niin miksi se on niin tärkeää juoda vettä? No elimistö. Meistähän on elimistössä suuri osa, noin 70% meidän elimistöstä on vettä, jota poistuu tietysti koko ajan eri reittejä. Ja totta kai meidän täytyy korvata sitä poistuvaa vettä, että me pysytään hengissä. Mikä olisi sellainen, osaatko sanoa suositusta, miten paljon päivässä pitäisi saada juotua vettä? No normaalitilanteessa, jos on normaali liikuntarasitus ja ei ole mitään erityisiä sairauksia tai muuta, niin 1-2 litraa päivässä riittää erilaisia nesteitä. Joo. Ja sitten vielä lopuksi, niin kerrotko, mitä vaaditaan ihmiseltä, joka haluaa esimerkiksi opiskella farmaseutiksi? No vaaditaan ensinnäkin se, että on riittävän kiinnostunut, sanotaan riittävän kiinnostunut luonnontieteistä, eli täytyy osata hallita kemiaa hieman ja biologiaa, olla kiinnostunut ihmiskehosta, ihmiskehon toiminnasta, mutta sitten samalla myös kiinnostunut niin kuin ihmisten kanssa toimimisesta ja asiakaspalvelusta. Ja se on hyvin laaja alue ja oikeastaan sanoisin, että farmasia ja farmaseutin ja proviisoriopinnot sopii oikeastaan kaiken tyyppisille ihmisille oikein hyvin. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitoksia.